Heipä hei pitkästä aikaa. Nyt voitaisiin katsella tätä hitsauspöytää. Tämä on nyt Foretec Oy tuolta Evijärveltä, niin tarjosi mulle tätä ja niillä oli kaksi mallia ja minä sanoin, että molemmat oli liian isoja mulle. Että, siis eihän, kyllähän tässä mahtuisi isokin näin olemaan, mutta minä kun tätä lähinnä niin kuin melkein ostoskärrinä käytän, niin raja tulloo vastaan siinä, että ei saa hirveän painava olla, että se ei sitten niinku muutu sen toiminkuvaa sitten, että pitää olla näppärä liikutella ja tämä on kyllä nyt onnistunut, että tämä on, oliko tämä 900 näin päin, kyllä, ja 1490 on tämä siksi, tämä on 1,5-3 levyistä leikattu, niin tämä on sentin alle siksi. Oikein hyvän kokoona ja entinen kun oli tuommoinen hyvin neliömäinen, jopa vierinpäin, sehän niinku, sitähän niinku työnnettiin, niinku, eli sehän oli niinku näin päin pienempi kuin näin päin, niin tavallaan se oli aika kankea kiääntymään. Mutta tämä nyt kun on oikeasti pitkulainen, niin tämä niinku kiääntyy tosi hyvin. Tämä on siitä yllättynyt, miten näppärä on, ja 20 rulloa. Hitto, että nimittäin on hyvät nuo vyöret. Ne on just sopivan kovat, että niinku ei löpöytä vaikka kuin kuormoa, mutta sitten on kuitenkin niitä mitäpä lii uretaania tuo pinta, niin aika paljon tässäkin on kaikkea kökköä lattialla, niin ei se jumita. Hyvin kulukko. Ja kuula laakerojut on. Sekin tietysti vaikuttaa nuo entiset, ihan muovireijässä vaan rautatappi. Joo. Otetaanpas lähemmin. Kaksi päivää on tehnyt tässä palopiätä ja on tämä ollut muussakin jo mukana. Täällä on telinettä niin kuin just puristimille ja vasaralla ja mitäpä nyt ikinä keksiikin. Ja nuo pyörät, jos haluaa, niin voi laittaa tuohon sisäpuolelle, jos meinaa, että jalka osuu, potkii tuohon. Mutta sitten tämä niin kuin yhdessä suunniteltiin minun toiveihin mukaan tämä. Ja tämähän on hyvin pitkälti niinku, nyt tarkentaa, sammoo sarjoa joten niin. Jotain samaa näissä on, niin. Ei se haittoa päinvastoin. Sitten minä kun itsellekin tuossa vanhassa panin aina puupalikota alle, kun oli oikein iso kuorma, että yli tonni, niin tännekin pantiin nyt sitten tuolla on pultti. Sen saa 24 avaimella kiristeessä, että, eli avata, jos pelottaa, että pyörä pettää. No tämä pian nyt tuskin pettää millä tavalla, kestää varmaan tonnin melkein joka per nurkka, mutta 500 kiloahan tälle nyt on niin kuin luvattu vuoden kantavuutta, mutta se on kyllä vähätelty minusta se. Mutta tuossa on sitten tämmöiset irtojalat on. Mun pitäisi ottaa ihan avain. Otto ihan avain tuosta. Katsotaanpas. Näin. Eli tuohon saa pultata tämän tähän tai tänne. Mihin voi huvittaa? Mä tietysti nämä kiääntyvät pyörät ei sovi kiääntymään, jos nyt laittaa esimerkiksi tähän, niin kovin ympäri, eivät pyöri ennen sitten. Mut tuolla on sitten sama idea, että kato, kuluuko? Jarru pian. Tuosta saa mutterilla tai avaimella ottaa niin kuin löysät poikki. Niin kyllä kestää. Minä panin nämä tämmöiseen asentoon levy. Tuolle magneetille oli hyvä tuommoinen säilytyspaikka sitten tuossa. No, antapa tuolla vielä löysä. Joo, no täällä on sitten näitä kalikoita. Näitä, joita tullaan näihin reikkiin. Tämä on, mä luulen, että mä oon hienosädeplasmalla leikattu. Ehkä ei laserilla, mutta on ihan riittävän tarkka tuo. Ihan hyvä on. Ja tuohon on kiilat myös tuolla.
Jos tämä pitää lukita kunnolla, näin, voi vasaroida tuohon. Tuonne teen. Tässä ei ollut tätä, minä teen tuommoisen itse. Näistä on ollut muun muassa nyt semmoinen hyöty esimerkiksi, kun viime viikolla hitsasin tuota tässä hakeen ruuvia, korjasin vanhaa H oikeastaan, niin mulla on monta kertaa puhunut ruuvipöivältä, kun maskipiässä siinä touhua ja pyörittelyä ja hitsoja pyörittelyä. Sen joko itse puottaa tai sitten se pyörähtää lattiolle, niin nämä oli nurkissa vaan niin kuin topparina, että ei tipu vahingossa. Oli hyvä. Itse ajattelin tänään, että tekisi meidän leikata vielä joku lähinnä niin kuin tämän kokoinen kolo tänne jonnekin, että saisi noita, niin kuin näitä puristimia tälle niin kuin väliaikaisesti. No tuossahan tuo kääpi itse asiassa. Joku ihmetteli tuossa, kun mulla oli short video tästä, niin en tiedä, tarkoittiko se nyt näitä reikiä vai näitä reikiä, että mitä järkeä. Mutta on mahtavat nuo isot reijät oikeasti. Minä olen ihan yllättynyt, miten paljon niistä on illoa. Kun näkee koko ajan läpi, nyt koko ajan näkee, että kummassa kospiässä oli nämä esimerkiksi. No tässä. Ja näkyy, tuolla on teräsharja ja tällä lailla. Ja sitten kun lähtee tätä työntelemään, niin onko pyörä eessä jotta? Niin näkyy tästä läpi, että ottaako pyörä kiinni jonnekin, jos jonnekin ahtaa sen työntää. Ja siis sitä, eihän ne sitä varten on nuo reijät, mutta ne on nyt tätä varten, että näillä puristimilla saa kiinni nyt tästä. Saisi niinku suurin piirtein kattavasti tämän koko alueen niinku, muualtakin kuin tieltä reunalta. Joo, ja minä tiedän, että kyllä näihin voisi tehdä puristimia. Että, ja tienkin vielä, totta kai. Mutta ei näitä pitää silti olla kyllä. Olen onnellinen siitä, että sanoin, että tuommoisia reikiä pitää olla. Oli hyvä asia. Niin, sitten se asia, että tämä on tämmöistä vaan tavallista levyä, niin koneistettuhan sen pitäisi olla. Mutta ei kyllä ole minun käytössä mitään merkitystä. Tämähän on koneistettu kummalta puolelta, tämä on jo kerran käännetty. Ja tämä on vielä sinkitty, sähkösinkitty. Tässä on vieläkin sitä sinkkiä aika paljon. Niin se on, siis tämmönenhän se olisi niin kuin pinnaltaan ihan paras. Mutta jos tuo ruvetaan koneistamaan sinkistä päätähin ei, niin tulloo hintoihinsa tämä. Että. Olen tosi tyytyväinen tähän. Ja tämä on ihan riittävän suora. Ei siinä niin kuin mitään. Tuo on tuo runko sille, että ei ole nurkissa, kovin nurkissa nuo niin kuin tolopat, niin kuin siksi, että se olisi jääkempi tuo runko. Että, niin kuin olen huomannut, että tuo kuluu kolmellakin pyörällä, että kun tämä lattia on kaivoihin päin kallellaan, niin että se pysyisi suorana, että se ei vutkuilisi tuo pöytä. Se on näköjään siinä mielessä onnistunut. Ja ei se ihan karmein kuorma vaatii tuohon, että jos miettii, että tuo mukaan tuosta kippoisi. Ei varmasti kippo. Ei kyllä. Nuo tietysti nämä tavarat kun on tiellä, niin ne olisi helpommin saavutettavissa, jos tämä olisi niinku tuonempana tämä jalka. Mutta sitten ne olisi niinku vastuksena tässä. Että tässä on tärkeää tämmöisessä päivässä, että ne ei todellakaan kovin nurkissa ole kumpaankaan suuntaan nuo jalat. Että kun tässä ympärillä päivä pyöritään näin ikkästi, niin niin kuin ei ole tiellä näin, että pääsit lähelle tähän. Te ei tarvitse varroa jalakojas. Mutta kyllä tuo on hyvän kokoinen ja nyt voin sanoa, että kyllä tuo on ollut pien. Ihmettelen, miten on niin hyvin sen kanssa pärjännyt 20 vuotta. Tai no ei nyt ihmettele, mutta mukavaa oli tehdä tuota palopiata, kun se sopii koko ajan tuossa olemaan, vaikka on tuokin noin iso. Ja tässä sitten noita raatoja on silitellyt ja rälläköinyt ja kaikkea semmoista. Kyllä, kyllä. Mitähän muuta tästä? Tuolla tuo lukko on Foretec Oy.
Näin. Tänään kävin toisen kerran Kuopiossa hermoratahierojalla. En oo siitä kertonut, mutta mitenkäs tuo mikki tuommoista näyttää? No niin, kaipa se on toiminut silti. Siihen jalkapohjavaivaan liittyen minä kävin ehkä 3 viikkoa sitten ekaa kerran. 2 tuntia kestää siellä eikä maksa kuin 75 €. On ihme halpa, semmonen vanha mummelitekköistä. Melkein, en uskalla riemusta hyppiä, mutta minä olen sitä mieltä, että se auttaa. Minä olen tehnyt nyt niin kuin viime viikolla ja toissa viikollakin ja eilenkin niin huomattavasti normaaleja pitempiä päiviä. Että olen toki huilannut välillä, mutta olen tullut takaisin töihin, ja jos on pitänyt ja on niin kuin 5 asti. Ja eihän se ole paljon, mutta minä en ole pystynyt olemaan niin kuin yleensä 2-3 aikaan pakko ollut lopettua. Ja välillä on jopa tuntunut, että se jalan kuumuminen, niin sekin on vähentynyt, mutta tänä päivänä muun muassa niin oli todella kuumat ja hikiset jalat. 3 vaihon kenkiä jo tässä yhteen mennessä. Mutta särkemään ei ruvennut jalakoja. Sitten uutena, kun minä en oikeastaan ole tunne kylmeen noilla jaloilla. Kyllä niitä sitten paleltaa, jos ne kastuu ja oikeasti on kylmässä. Mutta nyt olen tuntenut kylmeen niin kuin ihan eri tavalla. Että noinkohan tuo mukaan korjautuu? Olisi kyllä hieno juttu, jos korjautuisi. Tästähän urkenisi ihan uusi työura vielä. Pystyisi pitempiä päiviä tekemään, vaikka eihän sitä nyt pitäisi. Päinvastoin pitäisi päiviä ruveta lyhentämään. Niin nyt on 7 kohta illalla. Tulin just Kuopiosta. Niin. Mitä minä olin sanomassa? Niin, viikonloppuna ahersin sunnuntaina, kun se oli niin noita valaisimia vaihan. 1, 2, 3, 4. Niitä vurtin 50 wattin valaisimia ja on hyvää. Niin kuin, ei ne ole hirveän paljon kirkkaammat, ehkä sen likaisuuden verran kirkkaammat, mitä nuo LED-putkit, mitä tuolla on. Mutta se sävy on ihan tuota sorvia, kun kahtoo, niin ihan toisenlainen on tuo sävy. Lämpimämpi on, niin kuin keltaisempi. Minä tykkään siitä. Se toistaa niin kuin väriä paremmin. En ole varma, onko se sama sävy kuin nuissa isoissa LEDissä. 4000 muistaakseni luki 4000 se kelviniä, mitä perkelettä se on, niin siinä paketissa luki. Tikkailta käsin vain siltä nosturia vasten oli tikkaat sijoittu kiinni tuonne ylös. Ihan hyvin onnistui, mutta tässä on haasteellisempi kuin on tämä eessä. Tuossa on kansa aika hankala, että en edes tiedä. Mulla on Volvoon semmoinen työtaso, semmoinen. Mikä nyt melkein kaikilla muoviljelijöilläkin on etukuormoja ja joku hökötys on, niin mulla on semmoinen kanssa. Just tuossa Kuopiosta tullessa ajattelin, että sillähän minä kokkelen sitä. Niin. Mutta en minä siihenkään luota hirveästi tuommoisen Volvon niin tuo hydrauliikka, niin ei kyllä ihan. No eikä se alas tule, mutta ei se oikein. Pitäisi olla hanaat yksinkertaisesti semmoisia hommia varten. Mutta jos tuon nosturin panisi tukemaan sitä, että kun siinä tuo kahan kääntökallista niin kuin laskee tuonne, niin pysyisi edes asennossa, ettei puota minua ramukassaan tuolta. Vaihtaisi nuo loputtiin, mutta ei niille mikään kiire ole. Hyvä on ihan tuo sävy. Klaas Olssonilla kävi ja ostin tämmösen. Näppärä on ihan. Tuohon saa kännykän kiinni. Minä olen tottunut pitämään vähän ylempänä puhelinta, kun minä olen kuvannut. En tiedä, pitäisikö jatkoa jollain vai. En minä tiedä, tarviiko sitä ylempää kuvata, mutta minä olen tottunut aika yllätä kuvaamaan. Varsin niin kuin pöydällekin kuvaa, niin pitäähän siinä olla korkeutta. Sitten ostin DNA-kaupassa, kävin niin tuohon kameran, kun on 3 kameraa iPhoneissa, niin kuin monessa muussa on vaikka enemmän, niin tuommoisen yhteisen linssi.
Tässä maksaa 13 euroa. Nyt on se paikalla. On helpompi pyyhkiä. Tuosta vaan, se on niin kuin yksi iso linssi nyt pyyhittävänä olisi. Hirveitä tihrustamista on ollut aina, kun siihen ei tarvitse kuin sormenjälki tulla, niin siitä tekee ihan paskoa jälkeen koko kamera. Tämä palopia männöi tästä taas viljan kuivaukseen. Ei ole vielä sen aika, mutta tämä oli sovittu, että keväällä. Jopa aikaisemmin. Minä olin tarkoitus alun perin tehdä jopa aikaisemmin, mutta en ole ehtinyt. Niin. Siksi, että rakenteilla ovat ennen peltotöitä. Niin kuin. Että olisi varmasti sitten valmiina, kun on ne puintihetket. Sekin asia siinä sitten sanottuna. Niin. Mutta niin, semmoinen on hitsipöytä. 1600 olisi tuo hinta niin kuin, ja alvi päälle. Jos tekee mieltä tuommoista. Siellä on niitä muitakin mallia. Tuonne vaan soittaa tai laittaa sähköpostia. Foretech. Ne tekee paljon muutakin siellä kuin näitä pöytiä. Tämä on varmaan semmoinen lisäbisnes. Joo. Ei kai tässä muuta. Ai niin, pakko se on myöntää. Eikä se tietysti olisi pakko. Tähän oli etuajassa sinne hierojalle mänössä, niin kävelin yhden ylimääräisen korttelin ympäri, että tapaan aikoo sinne. Polkupyöräliikkeen ohi kävelin vahingossa. Ja mä kävelin jo vähän niin kuin ohi, mutta katsoin siitä ikkunasta, että onpas siellä paljon pyöriä. Käännyin takaisin ja menin sisälle. Ja, jos toisessa päivänä puhuttiin rekkamiehen kanssa, että olisi hyvä sinne akkupyörä, että voisi käydä vähän pitemmällä matkalla huonokuntoinen. Että tulisi ajettua, tulisi oltua ulkona. Niin siellä oli niitä. Ja siellä on yksi käytetty. Heti kysyin, että onko käytetty. Yksi oli ja täskähän sitä kahtoo ihan tuossa ulkona. Tuossa noita, vaan muuten roskiin. Ja niitä LED-putkia, en tiedä tarviiko niitä joku. Niin. Minä en muista minkä merkkinen se pyörä mahtaisi olla. Se on vielä tullut auton kiivassa. Mutta tulipahan ostettua. Tämmönen. Löysällä. Tarkoituksella pantiin löysälle sillä liikkeessä. Satulan minä vaihdatin, kun siinä on semmoinen rautapersi satula, niin minä sanoin, että minä en voi semmoisella ajoa, mutta totesin sen lyhyen matkan, kun ajoin tuonne torin alle, että huonompi tämä nyt on. Tämä satula. Semmoinen pyörä on. Kevyt on kuin mikä. Vaikka tuossa on se akku. Kaikkea sitä hurjuakin. Vai mitä? Mutta ei muuta. Heippa!